Tässä näette 3 kaveria, joilla ei ole mitään hajua, mihin he ovat ryhtyneet. Ja aikovatkohan he selvitä Laaksista elossa pois. Ai niin, ja ei unohdeta, 2 Suomen kovinta sekoilijaa ovat myös mukana reissulla. Tervetuloa Sveitsin Laaksiin. Pitkän matkustuspäivän jälkeen ollaan viimein perillä ja täällä on kunnon herkkukelit. Huomenna ollaan lähes tonne ylös vuorille. Tänään tulee olemaan ihan rento ilta tuossa kämpillä ja huomenna sitten mäkeä. Tästä pikku kämpäesittely, eli tää meidän kämppä sijaitsee Flimsissä eikä Laaksissa. Ja tää on tämmönen ihan perus alppikämppä, ei oo mikään huvila, mutta kyllä täällä viikon viettää. Jääkaappi täynnä urheilujuomaa ja hyvää ravintoa. Ja kämpän paras osuus on tää parveke. Tässä on kiva syödä aamupalaa ja juoda aamukahvia. Get racks every day, she fuck with me now, I told her to leave. My hook in the water, she liking my babe. Ain't saving a hoe, I don't wear a cave. You beef with me, don't think you ever save. I hop in the foreign and drive like a race. You sipping the Henny, I don't need a chase. We dodging the feds and catching no case. I stay in the trap, get racks every day. She fuck with me now, I told her to leave. My hook in the water, she liking my babe. Ain't saving a hoe, I don't wear a cave. You beef with me, don't think you ever save. I hop in the foreign and drive like a race. We sipping the Henny, I don't need a chase. We dodging the feds and catching no case. I sky on blue hunters, always make my day. I slide on your block, I hop on my sleigh. I pray to God I make it home to the day. Now tryna get me and lock me away. You act like you tough, what you tryna portray. Rehellisesti ne mäet on täällä niin pitkiä, että mun jalat ei kestä laskea näitä. Henekin laski yhden mäen ja sanoi jo, että lähdetään pois. Mua ei ihan puhuta vielä. Eipä. Entäs Veikko? Ihan paskana. Ei tästä tuu mitään. Sitten me lähdettiin käymään pikku ilta-ajelulla Tjurn-nimisessä kaupungissa. Tonne oli tyyli puoli tuntia matkaa Flimsistä. Ja tää kaupunki oli ainakin tuona päivänä aika kuollut, ei ollut hirveästi meininkiä. Paitsi meidän autossa, missä Hene joi vähän liikaa urheilujuomaa ja sitten tipahti. Päivän numero 2 on käynnissä, ollaan selvitty mäkeä. Keli on vielä hullumpi kuin eilen. Tultiin vetää pikkuparkkia vähän lämmittelyksi tänään. Sitten käydään juomassa välilimpparit ja mennään isoon parkkiin. But you know I got this game on lock. Stay with the money, I'm keeping a lot. Niggas be hating till they see me pop. Like Weezy and Gunna, we making it hot. So much fun thugging it out on the block. 2-6 for the choppers and cheese for me out. It's okay to be sketchy, police don't be out. Since a youngin' they always wanted me to pop. Now they waiting for projects to drop. Eilisestä jalat kyllä kaikilla ihan hapoilla, mutta jos on tämmöisessä maisemissa, niin ei voi olla laskematta. When I say that I'm gripping this line, it means I'm independently holding down loaded successes, I shoot to the grind. Headshots for any goal in the mind. Leaving influential stain in my time. Just please don't mention all my name in the rhyme. Cause I don't play like ain't a game in my eyes. Test me results will leave you surprised. Like holy hell, man, I thought he was lying. So don't talk no shit if you ain't on my vibe. But we used to load on them blow with a chop. Yeah, my birdie might have much a top. Head to the money, we get to the guap. Since we came from the bottom, we shoot for the top. Niggas be talking, they thinking they hot. But you know I got this game on lock. Stay with the money, I'm keeping a lot. Niggas be hating till they see me pop. We used to load on them blow with a chop. Yeah, my birdie might have much a top. Head to the money, we get to the guap. Since we came from the bottom, we shoot for the top. Niggas be talking, they thinking they hot. But you know I got this game on lock. Sitten me käytiin käppäilemään vähän Sveitsin metsissä ja Veikko päätti lähteä tonne noilla monojen sisäkengillä. Eli me ollaan matkalla tämmöiselle Kaumaseen nimiselle järvelle. Tuo järvi oli kyllä hito siisti, ja Sveitsissä on varmasti paljon lisääkin tämmösiä. Äijät halus käydä tuolla vielä uimassa, mutta meikä ei kyennyt kyllä tuonne uimaan, oli niin kylmä vettä. Äijä. Siitä vaan.
On se äijä. On kylmä. Onko? Kostian vuoro. No niin, kunnolla vaan. Se oli tosiaan. Meikä ei oo menossa uimaan. Tää ensimmäinen jakso Sveitsistä alkaa olla lopuillaan. Isot kiitokset, jos katsoit videon tänne asti. Tilaa mun kanava ja ota ilmoitukset käyttöön niin et missaa tätä seuraavaa jaksoa. Onko freshia? Ei tässä vielä tarpeeksi kipeänä olla.